Käydään nopeasti läpi vielä tuon pihavaraston pohjaelementin teko. Tässä on vasta ulkokehä valmiina ja yksi keskipalkki. Tuo on ihan alkutekijöissä vielä. On palkkikengillä koottu tää rakenne. Toi on luja rautarakenne. Jos pelkästään naulattaisi tuon ulkokehäpalkin läpi, niin liitos olisi yksin naulan varassa, eikä naulan tartunta puun päähän ole kaikista lujin mahdollinen. Eli palkkikenkiä käytetään näissä. Sitten mä käytän ankkurinauloja. Ankkurinaula on huomattavasti vahvempi kuin ankkuriruuvi. Ruuvit katkee helpommin, mutta ankkurinaula ei koskaan. Ja mulla on lattiapalkkien väli 42 senttiä. Monesti on 60 senttimetriä, mutta mä oon pitänyt aina 42 senttiä, niin on luja rakenne siltäkin osin. Niin kuin sanoin, tässä on vasta ulkokehä valmis, mutta kaikki palkkikengät on paikoillansa kohdakkain, niin tonne on helppo tiputella nuo lattiapalkit väliin ja naulata kiinni.